se ei aivan riitä. Hänet arvioitiin tässä vaiheessa vapaa-ohjelman parhaaksi. Rochette kakkosena, Asada kolmantena. Keskinäinen järjestys japanilaisilla muuttui. Rochette säilyy kisan kärjessä. Ja sitten, tässä hän on. Kilpailun kärkinainen lyhytohjelman jälkeen. Hän oli eilen häikäisevä, mutta se ei tarkoita sitä, että tänään olisi varaa epäonnistumiseen. Ei todellakaan. Joskin hänelle riittää sellainen 115 pisteen suoritus maailman mestaruuteen. Ja se tulee ilman suuria epäonnistumisia. Toivottavasti nähdään yhtä huikea suoritus kuin nähtiin eilen. Juna Kim, Korea. Ja huikeasta vauhdista. Kolmoisflippi, kolmoistulppi, yhdistelmä ohjelman alkuun. Scheherazade, musiikki, Nikolai Rimski-Korsakovin teos. Ja siinä kaksoisaksel, kolmoistulppi, hyppy, yhdistelmä kertoo, millaisesta virtuosista on nyt kyse, kun Korean Juna Kim jäällä liitää erehdyksen erehdystä ja aivan mahtava tämä ohjelman musiikki ja siihen tehty koreografia. Pieni herpaantuminen Sakkovissa. Kuitenkaan mikään kone ole, vaikka hetki jo siltä näytti, kun kaikki, mitä hän lähti tekemään, onnistui. Nyt vaaditaan tarkkuutta loppuun asti. Yleisö on ainakin suosikkinsa valinnut Staples Arenalla Los Angelesissa. Yksi virhe sinne jäi, mutta enpä usko sen häiritsevän kokonaisuutta. Pitää muistaa myös se, että hänellä oli varsin
tukeva, oikeastaan ylivoimainen johto lyhytohjelman jälkeen 8 pistettä. Ja kyllä tässä ohjelmassa oli niin paljon hyvää, että voipi olla, että tuo etumatka sen kuin vain vankistuu takana tulee. Sekä voi jo melkein sanoa tuleva maailmanmestari Korean Yuna Kim että Joanie Rochette molemmat ovat onnistuneet tänä vuonna musiikin valinnassaan ja ohjelman koreografia valitessaan. Ja tuo työskentely on tuottanut sellaisen tuloksen, joka tuo heidän vahvuutensa esiin. Ja nyt sitten vertailussa Mao Asada, jonka ainekset soppaan olisivat olleet yhtälaiset, niin jollain tavalla enemmänkin nyt korostuu juuri tuo, että hänen musiikkivalintansa ja ohjelmakoosteensa ei vastannut hänen kykyjään jollain tavalla. Minusta niissä hän nyt juuri hävisi tänään. Ja sitten ehkä vielä sekin, kun painopiste oli siinä alun 2/3 akselissa, niin ehkä sekin jollakin lailla sitten tavallaan myös sitoo, vaikka se on valtava mahdollisuus myös, hirvittävä piste, automaatti, jos kaikki menee kohdalle. Mutta katsotaan vielä Yuna Kimin hyppytekniikan ilmalentovaihetta, jossa nilkat ovat aivan toistensa kohdalla, joka sitoo tuon rotaation tiiviiksi ja hyppy pyörähtää silloin nopeasti ilmassa ympäri ja sallii luistelijalle tuollaisen keveyden. Brian Orser on hänen uusi yhteistyökumppaninsa, joka kertoi haastattelussa, että kun Yuna Kim hänen valmennuksensa saapui, hän oli vakava luistelija Koreasta ja nyt hänen ainoa tehtävänsä on ollut saada tämä tähti hymyilemään. Ja se on onnistunut. Brian Orser muuten nimitettiin luistelun Hall of Fameen ennen tämän vapaa-ohjelma session alkamista ja tietysti ansioilla hän on 2-kertainen olympiakisojen hopeamitalisti vuosilta 84-86. Sitten pinnat, 116 pinnaa riittää maailmanmestaruuteen. Veikkaan, että tulee jonkun verran enemmän. 131,59. Ja nyt käy sillä lailla, hyvät ystävät, että tässä mennään aivan käsittämättömiin yhteispisteisiin. Mennään nimittäin hyvän matkaa päälle 200 pisteen. 207,71. Hän on 16 pisteellä. 16 pisteen erolla maailmanmestari. Se ei oikeastaan enää selittelyjä vai kaipaa. Häkellyttävä pistemäärä, yli 207. 207.